Jani kautta voittopeli takana Espoo Unitedia vastaan tänään. Maalivoitto. Minkälainen peli oli sun mielestä tänään? Mun mielestä oli vauhdikas peli. Oli hyvin aloitettiin varsinkin, että saatiin painestettua niiden päähän paljon ja luotua tilanteet. Mutta vähän jäi ne maalit taas vähin siinä, mutta ei mitään. Hyvin sitten toka erä oli vähän vaikeammin vielä, mutta sitten kolmanteen taas ihan erilainen ryhtiliike ja tehtiin kolme siihen. Ei mitään, hyvä peli meiltä. Niin mitä sä luulet noin niin kuin maalivahdin vinkkelistä, että mitä siinä tehtiin paremmin kolmannessa erässä, kun alkoi maaleja tulemaan sitten? No alettiin mennä enemmän sinne maalille ja ammuttiin vähän enemmän, että tulee niitä rebound-kiekkoja ja muita, että niitä laitettiin sisään. Että kaksi sitten tehtiin ribarista ja yhden linkin heitti hienosti sitten yläpesä. Jos tätä vähän vertaa tuohon keskiviikon matsiin, niin minkälainen meininki oli tänään? No ihan erilainen. Jotenkin itsellä oli tosi vaikea siinä keskiviikon pelissä päästä tatsi puuttui ihan kokonaan siitä. Että varmaan just kun ei pelaa ollut hirveästi jäällä tuossa kesällä ja pelejä ollut muuta kuin viimeksi silloin keväällä. Siinkin pelissä vasta niin kolmannessa erässä alkoi tuntua hyvältä. Että tänään kyllä tuntui heti alusta asti hyvältä. Niin ja tästä se pikkuhiljaa kausi lähtee. Millä ajatuksilla, minkälainen viikko on ollut nyt takana? No ei, ihan hyvä viikko. Että treenattu hyvin ja sitten nämä pari peliä tähän, niin kyllä tämä on kiva pelaa kumminkin. Kiitoksia. Kiitos.